Moi! Tule mukaan Lego Cityin. On rauhallinen kesäaamu ja Lehtisen perheen isä Pekka on ottanut lehden lukeakseen sen. Jospa saisin lukea lehden rauhassa. Mutta silloin hänen mieleensä tulee jotakin. Ei kun eihän se ollutkaan tänään. Pekka menee takaisin pitkäkseen aurinkotuoliin. Mutta silloin hänet keskeyttää Lehtisen perheen äiti. Hei Pekka, mitä sinä oikein nukuskelet siellä? Vai luetko lehteä? Etkö sinä muista, että tänään on Vilhon synttärit? Meidän pitää valmistautua. Ei kun niin, tosiaan se olikin tänään. Minä muistin väärin. Pekka isän ei auta muu kuin nousta aurinkotuolista auttamaan. Niin tosiaan, minä unohdin ihan kokonaan, että se on tänään. Minun on paras lähteä heti hakemaan sitä lahjaa. Juu, lähde äkkiä, että ehdit. Selvä. Voi tuota Pekka, aina häntä saa muistuttaa. Nyt minun täytyy varmaan herättää Vilho, hän varmaan vielä nukkuu. Enkä nuku, äiti. Vilho olikin jo hyvissä ajoin valmistautunut synttäripäiväänsä kirjoittamalla kavereilleen kutsukortit. No niin, se oli vika. Eiköhän tässä olekin jo kaikki. Toivottavasti en unohtanut kutsua ketään. Nyt on kiire. Vilho, oletko sinä jo valmis? Sinunhan täytyy lähteä jo kouluun. Muistitko kirjoittaa kaikille kutsut? Muistin, äiti. Minä lähden nyt viemään näitä postiin. Selvä, hauskaa koulupäivää. Vilhon lähtiessä viemään postia ja samalla menemään kouluun, hänen isänsä palaa takaisin kotiin. Isä on käynyt ostoksilla. Toivottavasti Vilho pitää tästä. Minä ainakin pidän. Ei ollut minun nuoruudessa näin hienoja pyöriä. Vautsi Pekka, onpa upean näköinen pyörä. Onko siinä monta vaihdetta? On, siinä on 5 vaihdetta. Sillä voi mennä monessa maastossa. Laitetaan se äkkiä piiloon iltaa varten. Myöhemmin isä Pekka on päättänyt ajaa nurmikon illan juhlia varten. Onhan tässä työmaata. Pitää vielä varoa noita äidin kukkasiakin. Mitä sinä Pekka sanoit? Ei mitään, kunhan tässä ajelen nurmikkoa. Olisihan tämä helpompaa ilman noiden kukkien varomista. Ai niin, unohdin kokonaan, että minun täytyy vielä tarkistaa grillin kunto. En olekaan käyttänyt sitä vielä tänä kesänä. Ja nyt se joutuu kyllä kovaan käyttöön, kun tulee juhlavieraita. Täytyy varmasti tehdä minun suosikkiani nakkeja ja kalaa. Mutta eiköhän tämä nurmikko ala olla jo hyvä. Minä lopetan tämän. Samaan aikaan Vilhon äitikin tarkistelee paikkoja. Kyllä, nyt alkaa olla valmista. Olen aika tyytyväinen. Onkohan nyt kaikille tuolit? Kyllä taitaa olla. Vilho taisi kutsua aika määrän kavereita. Ai niin, minun täytyy vielä tarkastaa, miltä hän kakku näyttää. Oi, kyllä se näyttää hyvältä. Minun täytyy vielä nostaa se hetkeksi jääkaappiin. Voisinpa ottaa jo nytkin siitä palasen, mutta en sentään viitsi. Menen katsomaan, kuinka Pekka pärjää. Pekka ja Heidi käyvät läpi vielä viime hetken valmistelut ennen juhlien alkua. Samaan aikaan Vilho on matkalla kohti postilaatikkoa. Täällä sen jossain pitäisi olla. Olenkohan minä lähellä edes sitä? Hei, tuolla se taitaa olla. Nyt minä näen sen. Mutta juuri kun Vilho on matkalla postilaatikolle, häneltä putoaa yksi kirje. Vilhon kirje jää oven eteen. Huomaakohan sitä kukaan? Ja kenenköhän koti tämä on? Se selviää seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit videoni ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään seuraavassa osassa. Moikka!